Meillä on se tabletti on siellä. No nyt, joo. Eli nyt periaatteessa koko ajan tällä hetkellä se kuva, koska siellä nyt vaihtuu nuo sekunnit. Ei tiedä, mitä meidän pitäisi tässä tehdä. Mistä tämä pannaan nyt käyntiin tämä homma? Minä katon tästä. Tässä on tämä virta on päällä, kun tässä on kuva tässä. Tätä sanotaan työkautta. Ja täällä on tämmöinen käynni. Siihen tulee, kun pistää tämän hiiren osoittimen tuohon päälle, niin siihen tulee käynnistä. Ja tästä sitten voidaan ehtiä. Tässä on jo ennestään osa näitä. Mä laitan siihen etusivulle linkin näihin kaikkiin. Täällä on Siinä ei nyt ole vielä, jos minä vain tää aloitus. Mä haluaisin sen nettiin. Mä laitan niin no tässä on yksi nettisellä. Motsilla tästä. Se on tuo tulikettu. Niin. Nyt tässä on sitten tämmöinen hakukone, josta voi hakea. Minnekä sinä haluat? Mitä sinä haluaisit nähdä? Jos mä laitan sinne sähköpostiin. Sinun vimmaisen. Vaikka hommasen. No, missä se on? Laita mulle viesti, että lähdetään Annelle. Eli se on tuolla Googlessa. No kirjoitetaanpa sinne. Lähdetään ihan tällä lailla liikkeelle. Pannaan tähän. Ja sitten Vähän edes on. katsotaan mitä sitten tulee. No, tämä on kenenkäs sähköposti tämä on? Mutta siellä on onneksi olkoon kuitenkin. Se on, joo. Videosi ovat nyt YouTubessa, mutta tämä on kesäkuussa tehty. Tämä on jotain vanhaa. Joo. Mutta nyt jos sinä... Mutta kuitenkin niin, että piti se Gmail ja sitten mitenkä sitten tapahtuisi? Otapas, tämä nyt on, me mennään tästä nyt oikein, pannaan No mennäänpä jonnekin muualle, kun meillä on nyt niin paljon aikaa. No minnekä sinä haluaisit? Vaikka sinne Areenaan. No niin, pannaan sinne Sotsiin. Sotsiin, no niin, no laitetaanpas tähän Yle ja... Nämä tekee tässä nyt vielä tuonne. Tuolla onkin näköjään, tuolla lukee. Joo, sinne laitoin sen. Ja tässä.